Morjes kaikki murvelit. Pappa Morveli on päättänyt myydä kaikki mopot pois. Ensimmäisenä, tai no set ennen mä myinkin jo. Tässä on tämä näin sininen. Täällä on hienosti laitettu yksityiskohtaisesti peilit, tosta pirun hienot mutut ja pikakaasu ja kaikkea. Ja hyvät renkaat, etuvalo on tuossa alhaalla. Ilmanputsarissakin on vielä ylimääräinen ilmanputsari, tuolla powerfilter. Ja siellä on sitten tavallinenkin putsari. Pölynähän se on, kun se on tässä pari vuotta seisys sisällä. Siellä ei ole akkua nytte. Tollainen se on takapäin. On kunnon mörinä putki. Se kulkee sellainen 65. Noin. Mikähän tekniikka siinä oli, kun eihän tässä jaksa muistaa, mutta variaattorit siitä on kuitenkin kaikki virivariaattorit, että ne on viritetty, että ne on jälkeenpäin vastapainejousta ja kytkinjousta ja rullia ja kaiken näköistä sellaista ja suurtehopuolaa ja no, onko tämä nyt 19 millisellä kaasarilla vai 24? Näyttää olla 19 millinen Keihilin kaasari. Tämä on tällainen luuranko. Tuossa on noin jalkatapit. Siinä on erittäin rento ajoasento. Hyvä. Täysin tieliikenne laillinen, kelpoinen. Mä avaan tänne. Mä näytän, että tässä on niin yksinkertaiset. Siis tässä on tämän kaikki sähköt. Mitäs tarvii? Tuolla puola näkyy, tuo keltainen suurtehopuola. Akkuaan puuttuu. CDI-boksi. Täällä on vähän työkalujakin. Jännitteen säädin. Ja sittenhän tässä on mä edes muista, mistä tää käynnistetään. Katso tuolla alhaalla, jossa on se nappu. Mä en muista, missä tässä on se käynnistysnäpylä? Mikäs tästäkin menee johtoon? Eikö tuolla ryypykin varoittu, että sä tuon irti, jos haluu. Mutta noin niin. Mutta ei voi kuvata pidempään, menee niin kauan tuonne Facebookiin. Mä laitan tän Facebookiin. Tai oikeastaan tämän videonkin voi laittaa YouTubeen kyllä. Sinnehän menee pidemminkin video. Joo, siinä on yksinkertaiset sähköt. Tuo huomaatte, siellä starttirele, puola, pääsulake. Joo, tässä paperit on kunnossa. Tämähän on vielä mun nimissäkin, joo. Ei muuta kuin luukku kiinni ja ostohousut jalkaan. Tyhmä sanonta muuten loppujen lopuksi. Pölyinen se on perkele, kun se on pari vuotta tuossa ollut. Mutta 800 €. En ota mitään vaihdossa. Ei tekstiviestejä. Soittakaa, jos haluatte. On lepposa hyvä ajella ja kulkee nätisti ja on perkeleen siistit äänet ja ynnä muuta. Siinä on näppäriä kaikkia. Siitä on kaikki ylimääräinen karsettu ja ylimääräiset reijät poistettu ja madallettu satula tolleen, että se on, siinä on jotain järkeä. Sellaista saatana möhjösatulaa. Nyt näkee kaasarin tosta ihan helposti tosta noin. Jos tarvii säätää, mutta ei tot tarvii säätää, mutta kun lyödä käyntiin ja vittu lähtee ajelemaan. Mulla oli tässä joskus Sigma, missähän se nyt sitten on? Onkohan mulla se Sigman magneettika siellä etupyörässä enää? Tähän mä laitoin sellaisen saatana. On se tossa. Tossa se on. Se on 6 mm pitkä, 4 mm leveä. Ja tässä on Sigman toi alustelinekin. Mä oon laittanut sen Sigman jonnekin muualle. Niin täällä olisi magneetti, tuohon on porattu valmiiksi toi magneetin reikä, että ja tässä on tällainen kontaktiliiman laitettu, mihin voi laittaa se Sigman tunnistusanturin ja
menemään sitten. Etuvalo on tollanen hieno suikula. Ja ei se mitään. Näihin kuviin tunnelmiin päätän raporttini paras sieltä tähän. Se on moro.